But what do you think the next happen now? Are you taking a break or? I don't know. Ja nyt täällä poistetaan myös meidät tuosta kentältä, ikään kuin me olisimme niitä paikkoja. Kaikista huolimatta ilmeisesti tämä hopea, joka roikkuu tuossa, on ehdottomasti voitettu hopea. On joo, että on. Tää on. Tultiin tähän lepopäivän kunniaksi ottaa vähän fotoja Jarista. Kohta ehkä tuohon saatan laittaa videolle yhden otoksen, miten onnistuttiin, mutta keli joku morsia. Jonikin tarkenee tuossa aika keposesti T-paidalla. Täällä on oikeesti tosi lämmin. Aina mietin, kun näitä kuvia otetaan, niin sitä kuitenkin näyttää kameran linssin läpi. Tuossa niinku suhto periltä, miltä se näytät omalla silmällä, kun pitää peilistä. Niin kumpi on todellista? Näytänkö me tuolta vai siltä, miltä me näytät omasta silmällä? Joo, sä näytät niinku ihan täältä. Vai onks niinku parempi? Kumpi oli parempi? Sä oot just tuon kaikki se parhaimman huipun. Mitä? Ei vähän vasemmalle. No hello there. Tuli pikku paketti Suomesta. Kiitos Jasmille. Meikäläinen kerkesi just lähteä reissuun. Tuli uudet lasit kotiin ja mä nyt... Tää on tänne unboxaus. Katsotaan millaiset lasit tuli. Onko nää ihan liian härskit? Jumman kautta. On keltainen sanka, punainen linssi, vähän tommosta sinistä, nää on Sutro-litet. No, miltä näyttää? Voiko näillä hittää kilpaa? Ihan jämäkät on ainakin päässä, tuntuu hyvältä, kohta nähdään. No huhhuh. Onhan nää nyt ihan päheet. Ulkon paistaa aurinko, niin kyllä mä luulen, että näin näkee siinä aurinkon paistaa. Olisi kisaa edeltävä ilta, viimeinen päivällinen, ja meillä on tuotu viimeisen päälle ruokapöytään. Mä voin näyttää teille oikein rapeeksi paistettuja ranuja, tai mitä noja, maalaisperunoita. Ja onko toi sisäville pihvi? No, pihvi ku pihvi. Vähän roteiinia mä mietin niitä. Täytyy vaan miettiä, että sulaaks toi aamuksi. Toivottavasti oli aikaistettu rinttiä, niin ysiltä jo. Sulaa lämminä siellä. Aikaistettu rinttiä, niin pitää varmaan herää huomenna 6.30 tyyliä. No et tarvinnut niin aikaisin herää. No mitä jos 9.30 on lähtö? No. Tää kuulostaa aika kliseisellä nyt, mutta mä heräsin 7.45 ja kävin aamulenkille. Olin pakannut eilen illalla ja sulta oli... Auto oli valmiina käynnissä. Norjalaiset herää 8 aikaa. Niin. No sit mä herään 7. Mä herään sitten 8. Krise otti pari spurttia tuossa iltaverkalla ja sanoi, että aloitti venyttely ensimmäistä kertaa tälle vuodelle. Rise venyttelee kuulemma kerran vuodessa ja se on ennen arvokisastarttia. Se on ihan hyvä, se toimii. No se on toiminut. Kaikki voitava on nyt tehty. Eilen avausvedot, tänään palauttava lenkki, hölkkäillalla, pikku venyttelyt. Nesteytys on pidetty kunnossa. Siis vettä. Ei sitä mitään. Kohta palaveri, käydään vähän vielä läpi huomista kisa-aikataulua sun muuta. Lähtö numero 21, Valnees lähtee eteen ja ihan hyvä lähtöpaikka. En tykkää ikinä lähteä niinku ihan keulassa, mutta siinä kuitenkin keulan tuntumassa, niin se on aika hyvä paikka. Ladut suolataan, kisat alkaa 9 aamulla. Jos yöllä on pakkasta, niin tulee olla varmasti tosi jäinen. Tosi liukas keli varmasti karsinassa ja erävaiheisiin sitten todennäköisesti vähän puuroutuu, että kun se aurinko sieltä tulee esiin kunnolla ja lämpötila nousee, niin tulee olemaan varmaan aika erilaiset niin kuin karsinta- ja erähiot. Tätä kohti on reenattu ja kaikki pitäisi olla nyt kunnossa. Toivotaan vielä, että on liukasti kapulaa huomiselle tarjolla ja löytyy se niin kuin terävä päivä ja ne oikeat ajolinet sieltä, niin toivotaan, että tulee hyvä tulos. Ei siinä oikein niin kuin pikku jännitystä alkaa tulla, mutta se on ihan normaalia sitä kohden. No huomenta, Risto Matti. Nukuiks hyvin? Joo. Todella.
joka aamu herännyt kivaan auringonpaisteeseen. Kohta pitäisi murjoa. MM-sprintti on hiljetty, tuossa finaali alkaa kohta. Vähän semmonen karvan verran mitään sanomaton olo. Hyvää pöhinää oli. Loin suunnitelma, että koitan päästä keulasta vikaan laskuun ja se onnistui, mutta kirje ei vaan kerta kaikkiaan riittänyt. Juve ja Retivi oli vaan parempia. Siinä ei hirveesti niin ositeltava. Mutta tää on tällaista joskus ja ei se sijoitus nyt niinku huonoa, mutta ikävä kyllä alkuerästä tipahtaneita, niin niitä ei hirveesti palkita koskaan. Se on vähän niinku sprintissä niinku semmonen juttu, että vain välierät ja finaalit lasketaan yleensä jonkinmoisiksi tuloksiksi. Just tossa on ihan just alkamassa finaali, niin täytyy katsoa, että miten sieltä tulee. Ottaako Kleebu puhtaan voiton? Vähän veikkaan, että saattaa näin käydä. No sanon niin jotain. Ei. Aika hiljasta. Pellegrinon kanssa vähän venyttelit siinä, mutta ei vaan kyllä, sulla koipi ei riittänyt. Ei saatana. Pellegrino, kyllä se osaa valita. Se haistaa uhrinsa. Kyllä. Se on valinnut mut 3 kertaa nyt samaa erää ja kyllä sille pitäisi pienen opetus jota antaa. Kyllä, pari rintissä sitten. Kyllä. Siinä pieni opetus. Ja nyt on finaali liikkeellä. Katsotaan. Tässä oli tää sakon mahdollisuus, että infrontilta tulee kohta sakkoa, kun mä kuvaan tätä. Mut mä annan teille ihan pikku kuvauksen tosta. Ihan pieni. Jos ei tulisi sitten niin iso sakko. Siis Svenssoni tasurilla, miettikääpä. Nyt on niinku heitetty niinku ihan kannihatu, se toi on ihan jäätävä ratkaisu. Tuo mä haluun nähdä. Jaksaa kumma. Oli muuten ihan hirveä kalikka tuohon laskuun äsken. Rise, se näyttää valmiille. No se näyttää. Kyllä tuo kannattelee Iivalle kunnon vehkeet, hei. Olis se hieno, kun sillä olis joku ammattitaso. Yhteistyötä odotellessa, yhteistyötä. Ammattitason. Trimmeri. Mä en viimeisen asti vastustanut tätä, mutta mä en voi vastustella enää tuota Iivoa. Se on nyt niinku... Se on sanonut, että se olisi tullut yöllä mun kämpille. Aika joo. Mulla on aika ohut tukka, pitäis mennä helposti. Mut sä osallistuit myöhään tähän, niin tää ei oo enää edes hauskaa. Tää tuntuu ihan työltä. Täytyy sanoa, että on vähän pettymys, jos tää vlogi ei tuu saamaan yhtään katsojaa. Että tää on vaatinut nyt niin isoja uhrauksia jo, että... Suhonen vetää varmaan etänä. Mä rupesin nyt miettiä, että mitä jos se jäikin tästä kiinni, että mä en ajanut silloin aikaisemmin. Nimenomaan. Mitä ei olisi jäänyt jossiteltava. Tiedätkö muuten mitä? Me jäätiin siksi kaikki erään kolmanneksi, koska meillä oli kaikilla hiukset. Paljon sulla jäi? Puoli sekuntia. Sehän olisi ollut rötteliställä. Mitä naiset on mieltä? Erittäin asiallisen näköisiä miehiä. Kyllä. Risehän nuortu monta vuotta. Kumakamaa. Siinä se nyt on. Eikä se sen parempi voisi olla. Mä liityin vähän tälle jälkikäteen tähän, mutta hyvältähän tää näyttää. Täytyy kiittää kaikkia, se on 300 euron säästö. Puhdon tuntunut. Tää kuiva, niin huomaa, että on hilset. Siis kato, meikä näyttää niinku kaljulle, mutta sulla on kuitenkin niinku hiukset ihan selvästi. Sä oot kyllä tehnyt ihan kalju. Ei jumman kautta. Ihan pehmonen jo. Aina kun vetää pyyhkeellä suihkun jälkeen, niin jää kiinni siihen. Tähän ei se niinku, ei mene vastakarva. Aika jännä fiilis, mutta toisaalta tää on ihan, tää on aika kiva. Joo, se on rinttipäivä paketoitu nyt tässä illalla. Ja sanotaanko näin, että ei sit niinku paha maku jäänyt, mutta ei sit niinku hirveä semmonen niinku mitenkään erityisen ihmeellinen tai hieno fiiliskään jäänyt. Kirje ei vaan riittänyt, niin sen puolesta ei ollut asiaa alkueriä pidemmälle. Kaikki oli kuitenkin pelissä. Yritin parhaani, mutta aina se ei vaan riitä. Rintti on vähän semmoinen laji, että joskus vaan niin kuin vaikka on hyväkin päivä, niin välttämättä ei vaan tule tulosta. Aina ei ole mahdollisuutta siihen. Tai oli siis mahdollisuus tänään. Se ei siitä jäänyt kiinni. Kaikki onnistu, kirje ei vaan riittänyt. Mutta niin kuin tiedätkö, se on pienesti kiinni. Huomenna varmaan vähän välipäivää. Ehkä käy vähän hiihtää. Sitten ehkä pari viesti. Katsotaan, pääsinkö hiihtää sitä. Jos en pääse, niin nämä kisat oli sitten todennäköisesti mun osalta siinä. Ja palaan Suomeen tuossa maanantaina mahdollisesti. Tultiin hiihtää Valderswangiin, eli semmoinen 15 kilsaa hotellilta. Niin ensimmäinen päivä, kun ei paista aurinko. Kerrankin näinpä, että joutuisi vähän laittaa niin kuin lämmintä päälle. Koko viikon vetänyt tuossa niinku pelkillä trikoilla ja ilman pipoa suurin piirtein. Vähän kotosampi olo, kun sai laittaa ihan kunnolla kerrastoa alle. Pojilla on tänään siellä skiatlonipäivä, niin ajateltiin, että ei lähde sinne jalkoihin pyörimään, että tullaan tänne hiihtelemään. Kyllä täällä ihan siisti.
siistit mestot on myös. Märkää on. Erittäin märkä. Hyvän näköinen baana kuitenkin. Waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. Raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose. Nyt mennään! Oli se. Mitä just tapahtuu? Aika moni joutuu syömään hatullisen paskaa tänään. Ai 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 ai. Nää poikia vastaan nyt tuonne rekalle. Mennään ottaa vähän, että nostaa tunnelmaa sinne. Että sen verran iso juttu, että Iivokin otti parturikoneen messiin. Että nyt lähtee ihan viimeisiltäkin sitten hiukset pois. Ei jää kenellekään niin epäsymäksi, mikä tämä homman nimi on. Ja miten Jonilla ei visellä toimi viimeiseen nousuun? Kauan parasta skeittiä tuli siihen. Ha? No niin, tuuletusta. Rise, tuntuuko paremmalta kuin arvokisa mitalli? Tämä tuntuu. Mä kävin lupaa. Nyt lähti Eversti tatukka. Oi ja tulee ihan just siellä, niin otetaan sen niinku sillä oikein isosti vasta. Se on aika hyvin paljon. Onko Iivo DJ vai? Toltako se tuntuu olla menestynyt, että siis tuolla on niinku kameramies koko ajan. Arkipäivä. Ei niinku saa hetken rauha. Joni on esiintynyt meidän vlogilla niin useasti, että sehän niinku periaatteessa kuuluu meidän vlogiinkin. Star Wars Last Jedi. Tavallaan mitallista kuuluu myös osa meidän vlogille. Niin näytäpä vähän sitä mitallia, että miltä se niinku oikeesti näyttää. Ajattelin, että se on käyttänyt mua hyvät. Niin, se on niinku semmonen juttu, että me käytetään sut niinku maksimaalisesti hyväksi meidän vlogissa. Kaikki katsojat riemastuu tästä. Kuulemma hopeen kurssihinta on nykyään nousussa. Se arvo on melkein varmaan. Tämän kun Sotkamo Silverille veisi, niin se painaa aika paljon. Täyttä tavaraa. Sullahan löytyy yksi tommonen pienempi versio kaapista. Pienempi kokonaan. Tuo näyttää aika paljon vähemmälle vielä. Tää on kyllä niinku the real deal, niin sanotusti. Onko niinku, miltä nyt niinku, en mä kyllä kysy, että miltä nyt tuntuu. Kaikkihan sitä kysyy. Niin. Ei se. Vaikeasta varmaan kuvailla. Vaikeasta. Varmaan huomenna aamu kun herää, niin. Perhana se pitää taas lähteä lenkille melkein. Niin se. Ei se. Työt jatkuu. Juhokin sai omansa. Tukka lähti. Joni parturin. Kyllä. Oletko se itselläkin lähtee tässä samaan? Jep. Tää hyvä aika. Alkaa olla reissu puolivälissä, näkyy tuota vesipulloa, jos vähän ollut. Vesipulloa alkaa. Oliko sieltäkin arkaluontoista esiin ollut? Reissu on tullut päätökseen. Mä oon nyt tullut Müncheniin
lentokentälle. Ja tosiaan eilinen päivä oli jotakin aivan uskomatonta ja hienoa, että pojat otti siitä mitallin ja siinä oli semmoinen pieni niin kuin kutkutus jotenkin aamulla, että tänään voisi olla se päivä, kun se voisi tulla. Ja se jotenkin se fiilis, se on ihan uskomaton, että miten hyvältä voi tuntua myöskin niin kuin toisen menestyminen ja se yhteinen riemu siinä maalialueella ja myöskin hotellilla sitten, että se oli jotain aivan uskomattoman siistiä. Varsinkin se, että miten se on vielä koskettanut niin kuin tavallaan koko meidän joukkuetta ja suomalaista hiihtoa, se oli jotain aivan uskomattoman hienoa. Mulla oli eilen varamiehen paikka siihen pari viestiin ja tosiaan sprintin hiirin ja tosiaan vapaa 15 ja 50 ja viesti on vielä siellä jäljellä, niin ei ole mulle enää sillä tavalla matkoja mitä hiihtää, niin parempi kun lähtee kotiin nyt vähän palauttelemaan ja siinä voisi olla vielä jotakin pieniä kisoja jäljellä tälle keväälle toivottavasti, jos niitä järjestetään. Koronatilanne tietysti pahenee koko aika, että voi olla, että käy samalla lailla kuin viime keväänä, mutta toivotan, että päästäisiin vielä hiihtää. Kiitoksia tästä reissusta teillekin katsojille. Tämä oli aivan upea reissu. Näihin tunnelmiin ja kuviin on kiva päättää ja kiitos kun katsoit ja palaamme asialle ja taas myöhemmissä jaksoissa. Kiitos, näkemiin. Siinä menee vähän video Jullelle tätä vlogia varten, mitä katsotte nyt. Eilen illalla tosiaan saavuin kotiin ja tajusin tuossa just, että eihän mulla ole ruokaa kaapissa yhtään, niin soitin Verkulle, että viittisikö käydä kaupassa mun puolesta. Mä oon tosiaan 72 tuntia karanteenissa, tai 72 tuntia ja sit kun mä menen koronatestiin ja saan siitä negatiivisen, niin sit mä vapaudun. Siihen asti ei oo asiaa kaupoille, niin piti pistää kaveri asialle. Siinä on mun kamat eiliseltä. En ole jaksanut purkaa vielä. Kerään tässä motivaatio siihen hommaan. Ehkä ne sit jossain vaiheessa löytää tiensä pyykkikoriin. Mulla on siinä Xboxikin päällä. Ehkä saata jossain vaiheessa vähän sitäkin pelata. Hyvää päivää. Pitkästä aikaa. Kyllä. Missäs kävi? Lähetyksenä saapunut. Kato, siinä se on. Mä just sanoin äsken, piti laittaa äijä hakemaan. Sä toit just sitä, mitä mä halusin. Sipsiä. Kaffettia, vähän karkkipatukoita, lisää sipsiä.